Kuris voittaa aloituksen, kiekko tulee Piitulaiselle, Suhonen. Suhonen pelotti isot ylivoimaminuutit tällä kaudella. Mä oon itse asiassa kolmanneksi eniten ylivoimaminuutteja koko liigassa. Piitulainen Suhoselle. Asplund lähtee nousemaan tilaan. Puris laukkoo. Ja sitten tyhjään maaliin pääsee Talberi sijoittamaan 2-0. Ainoastaan 19 sekuntia on kulunut tuota Nuutisen jäähyä, kun Jukurit tekee illan toisen osumansa. Ja Ikioma-areenan lauantai-ysäri illassa juhlitaan 2-0.